Hyvä yleisö. Hassan Michael. Moi. Kiva nähdä. Hassan, mä oon sanonut sen monta kertaa aikaisemmin ja ehkä se sua jo vähän puuduttaa, mutta mä tuossa katoin, kun te teitte soundcheckia ja valmistaudutte tähän iltaan, niin sit mulla tuli taas väläyksenä se kuva, kun mä oon nähnyt sut tyyli ensimmäisen kerran. Mä olin silloin kansanedustaja ja sä olit nuori poika mun mielestä vielä. Ja sit sä olit silti jo tosi valovoimainen ja mä muistan vaan, että mä olin, että kuka toi tyyppi on, joka puhuu melkein jotenkin enkelten kielillä. Sä käytit jotenkin niin kauniita sanoja ja tosi silleen rohkeita sanoja. Että vaikka sullekin varmaan ne huoneet, missä me ekan kerran kohdattiin, sä olit tosi nuori, niin sä et tavallaan arkailu niin kuin täyttää sitä tilaa just niillä sanoilla, mitkä tuntui sulle oikealta. Jotka usein myös siinä huoneessa tuntui radikaaleilta, koska usein sellaiset vallahuoneet on ehkä vähän sellaiset, että ihmiset käyttää aika kapeita sanoja, kun puhutaan elämästä. Mitä se aika herättää sussa? Mitä se Hassan silloin ajatteli, kun se vaikka pyöri jossain eduskunnassa tai... No mä ajattelin silloin, että ai vitsi, onpa ihanaa, että on joku mun näköinen ihminen sieltä katsoo ylöspäin. Jani, on ollut tosi tärkeää niin se työ, mitä säkin oot tehnyt, ellei olisi sun kaltaisia tyyppejä erilaisissa huoneissa, ellei mä olisi nähnyt silloin Itä-Helsingin Kontulassa TV:stä sua vaikuttamassa, niin mä en olisi ollut tuollaisissa huoneissa. Mutta kyllä kohtasin paljon painetta. Tuntui, että mä jäin kahden kulttuurin väliin. Se oli tosi outoa silloin Itä-Helsingin futiskentiltä yhtäkkiä ollessain Säätytalon tiloissa vaikuttamassa. Ja aika pitkään mä etsin niin kuin itseäni ja kuka on niin kuin ihmisenä. Ja tuntui, että väliyhteiskunta halusi, että mä niin kuin valitsen. Että kuka sä niin kuin oot, pitää valita. Ja mä päätin, että mun tapa vaikuttaa on niin kuin luoda siltoja ihmisten välillä. Joo, mun ihan hyvin meni. Kato tätäkin. Hyvin meni. Mitä se etsiminen oli? Sä sanoit, että sä aika pitkään etsit itseäsi, niin mitä se vaikka oli jotenkin käytännössä tai otit sä harhapolkuja? Kyllä mun mielestä kaikki on ottanut harhapolkuja, mutta mä itse asiassa tänään puhuin eräs paikassa tästä, mutta silloin yläasteikäisenä, tai se alkoi ala-asteelta, tuntui, että oli toiseutettu heti silloin jo. Mä muistan, kun ala-aste alkoi ja yhtäkkiä mut laitettiin S2 tunneille. Ja se lähti silloin mun mielestä nuorena, että Venäjä, eikö mä ole tarpeeksi suomalainen tai eikö mä osaa mukaan suomen kieltä. Ja sit siinä iässä jo mä aloin jo vähän luopua vaikka kirjoittajuudesta. Tai että voiko musta ikinä tulla vaikka artisti tai jos mä haluaisin vaikka kirjailija. Ja sitten yläasteikäisenä omassa yhteisössä tuntui, että yhtäkkiä saatkin, se oli pelottava niin kuin erottua, koska kaikki haluaa niin kuin kuulua johonkin yhteisöön. Niin se tuntui, että joko joissain huoneissa mä olin liian räppärinäköinen tai toisissa mä olin liian sharppi. Ihmisyyteen kuuluu olla kokonainen niin kuin ihminen. Ei hyvää, ei pahaa, mun mielestä olla kokonainen. Siinä kuuluu olla ihmisiä. Mikä on sun ensimmäinen muisto musiikista? Muistatko sä, että minkälainen hetki se on ollut tai mitä se musiikki on ollut? Mun ensimmäinen kohtaus musiikkiin oli, kun mä kohtasin mun lähellä musaa, niin oli mun serkut, jotka oli vanhempia kuin me. Ne kuunteli tosi paljon amerikkalaista musiikkia silloin, kun oli Limevire. Onko kellekään tuttu musa? Ihmiset laittomasti lataili MP3, niin mä muistan, että mä olin Somaliassa 2008 eka kertaa ikinä. Ja ostin matkalla tämmöisen iPodin ja sit siellä oli 3 biisiä. Niin niitä 3 biisiä mä vaan luuppasin se koko 2 kuukauden matkan. Mitä ne oli? Kerro nyt joku biisi. Se oli Chris Brownin Forever, Kanye Westin Heartless ja tää on yllättävää, mutta tää oli valmiiksi siinä. Mikä se Aqua Baby, mikä tää oli? I'm a Barbie girl. Siis noin 3 oli siellä. Ja just sä sanoit, että ihminen on kokonainen. Niin. Kaikki puolet. Just näin. Kanye, Barbie se biisi. Joo. Mitä tuli sen jälkeen? Sen jälkeen 3. luokalla mun opettaja antoi mulle rumpukapulat käteen ja sanoi, että hei Hassan,
tässä on rumpukapulat, alappa soittaa rumpuja. Ja mä rakastuin siihen. Mä sain olla huoneen äänekkäin, mutta bändin takan piilossa. Onko sulla joku semmoinen tietty setappi, missä sun vaikka musiikki tai biisit syntyy? Mitä on semmoisia elementtejä, mitä sä ehdottomasti tarvit vai onko ne aina eri? Turva. Että on turvallinen olo studiossa. Mun tuottajan, joka sielläkin on Boundaries, niin hänen kanssa ollaan. Antakaa just aplodit. Mun turva, mun ensimmäiset biisit ja syvällisimmät biisit on syntynyt noin 2 aamulla. Ja silloin kun mä asuin vielä perheen luona, niin koko maailma oli niin kuin hiljaa. Ja mä olin yksin mun ajatusten kanssa. Niin silloin ja oli kestänyt tosi pitkään löytää erilaisten biisien tekijöiden kanssa niin kuin semmoista rauhallista tilaa, jossa saa mokata ja ei tarvitse kirjoittaa hyvin. Boundaries on ollut sellainen tuottaja, että mä muistan kerran, me oltiin studiolle ja sanoin, että hei, laita pleikka päälle. Sitten mä katsoin sitä ja mä olin, pleikka? Eikö me tehdä musaa? Ja sitten hän tuotti siellä musiikkia ja mä vaan, ihan kun mä olin kotona, niin hän ei tuominut mua yhtään ja yhtäkkiä me tehtiin silloin Eteenpäin niminen kappale niin kuin lähes puolessa tunnissa, koko kappale. Wow. Koska pääsi semmoiseen, että hitsi tää tyyppi ei niin kuin tuomitse mua. Mulla ei ole kiire tässä tilassa, mutta kyllä turva, mä sanoisin, se olisi yksi tärkeimpiä. Mikä on parasta, mitä musa on sulle antanut tähän mennessä? Mä olin Espanjassa tuossa vuoden alussa ja mä tein semmoista harjoitetta, missä sanottiin, että kirjoita 8-vuotiaana Hassanina tämän päivän Hassanille. Se kysyi mut 2 asiaa. Sanoi, että mitä äiti voi olla 1. Ja se 8-vuotias Hassan sanoi sitten tokana, että pääsit sä ikinä bändiin. Mahdollit sä ikinä bändiin. Koska silloin 8-vuotiaan, kun soittelin rumpuja, niin mä haluaisin kuulua johonkin bändiin. Ja mä en ikin päässyt. Niin mä kyllä sanoisin, että parasta, mitä musiikki on antanut mulle, on ollut yhteisö. Yhteisö, erilaisia ihmisiä ja niin kuin perheen. Onko musiikilla ollut joku hinta? Joutuuko siitä maksamaan myös jotain hintaa? Joo. Joku kirjoitti, itse asiassa ei joku, Lotta-Liina Pokkinen, juristi kirjoitti kirjan Artisti maksaa. Niin kyllä tässä on ollut kyllä kova hinta. Se, että sit kun sä meet luovalle alalle, niin se vaatii aika paljon. Muistaisin nuorena, tein ilmaiseksi keikkoja vuosia. Biisin tekijänä harvat saa vaikka rahaa, kun se biisi on tehty, vaan se tulee ehkä sitten, kun se julkaistaan jonain päivänä. Silloin nuorena mulle merkitsi tosi paljon auttaa erilaisia ihmisiä omassa yhteisössä. Nuorena, jolla ei ollut omia resursseja kauheasti, joka oli vähävaraisesta perheestä. Raha meni aina siihen, että pystyi mahdollistamaan itselle ja muille, että pystyy tehdä niin kuin luovaa työtä. Sä oot yksi avuliaimmista ihmisistä, ketä mä tiedän. Ja sä teet koko ajan, vaikka sä tavallaan itsekin rakennat vasta ja edelleen vielä sitä sun polkua artistina. Niin mulla on sellainen olo, että sä oot koko ajan siinä samaan aikaan jo niin kuin miettinyt, että miten sä luot tilaa vaikka sua nuoremmille tai jotka on varhaisemmassa vaiheessa. Miksi sä teet sitä? No ekana tuli vaan mieleen, että muiden ei tarvitsisi käydä sitä niin kuin matkaa. Mä uskon, että sä samastut siihen, että hommat herkistyi ihan täällä. Mutta siis silloin nuorena mä halusin kasvaa mahdollisimman leveälle ja laajalle, jotta joku päivä mä pystyisin tarjoamaan monille turvallisimpia tiloja, mahdollisuuksia, avaa vähän ovia muillekin, että ei tarvitse käydä niin pitkää matkaa. Siinä on musta jotain kapinahenkeä myös, niin kuin suhteessa tavallaan semmoisiin isoihin rakenteisiin ja muuhun. Niin jotenkin jännästi se hyvä teko onkin musta jonkinlaista anarkiaa. Niin kuin tavallaan, että kaikki ei ole niin kuin mitattavissa rahalla tai ei suostutakaan siihen, että odotetaan ensin, niin kuin, että oma linna kasvaa suureksi. Tai se on tosi hienoa. Mä saan niin paljon toivoa tällä hetkellä niin kuin eri yhteisöistä, johon kuulun. Se kyllä tuo mulle toivoa, että sit kun asiat menee hyvin, niin sit musta tuntuu, me ihmiset ei välillä niin kuin osata olla läsnä ja pysähtyä myös niitä äärellä. Pienet teot arjessa, niin kuin, vaikka kun ystävät tulee ja halataan ja sanotaan, että oot rakas. Se on mun mielestä tosi niin kuin kaunis juttu ja meidän ystävä poppaa, etenkin miehet on alkanut enemmän esim. Käyttää sellaisia lauseita toisille. Mun mielestä niin kuin tommosia jutut on myös kauniita siellä. Kysy vielä tähän loppuun. Sointi Jazz Ensemble. Mitä se merkitsee sulle tai miten teidän yhteistyö syntyi? Siis Sointi Jazz Ensemble merkkaa aika paljon. Mä oon aina nuorena haaveillut siitä, että joku päivä voisi tehdä orkesterin kanssa. Voit
Mä muistan Kontuassa ainakaan meidän koulussa ei ollut sellaisia soittimia. Muistan. Se oli kitara ja piano ja rummut, basso. Niin tuossa 1,5 vuotta sitten keikkamyyjä otti yhteyttä ja sanoi, että hei, että tämmöinen konsepti, että haluatko mennä Flowhun vetää Sointi Jazz Orchestran kanssa. Ja mä olin haipeissa ja mä olin totta kai, mitä vitsiä. Ja kävin siellä treenaamassa, mä en tiennyt mitä odottaa, että onko kaikki niin vakavia. Ja muistan, että tää räppi ja kevyen musiikin puolella. Ja sitten me sovitaan, että nähdään kello 5. Porukka tulee silleen 10 minuuttia myöhässä, jotkut puoli tuntia myöhässä. Niin mä menin sinne tasan 5 sinne sisään. Ja porukka oli jo siis lämmitellyt ja kaikki istui valmiina rivissä. Ja mä olin silleen, Venä, tuliko me myöhässä? Oli, ei vaan, me voidaan nyt aloittaa. Ne oli ihan niin kuin sharp. Ja sitten siellä treeneissä olin ja mä näin, että miten hauskoja persoonia ne oli. Ja en tiedä, mä oon tosi iloinen, että mut kutsuttiin tuohon mukaan, koska mä näin, että hitsi, mäkin voin tehdä tätä. Mun näköinen kaveri voi olla kokonaisessa jazz-orkestrassa tekemässä musiikkia ja liveä. Niin on ollut kunnia kyllä tehdä Sointi Jazz Orchestran kanssa. Kiitos tosi paljon. Hyvä yleisö Hassan.